Millainen mies tulee jalkapalloilijasta? No toivottavasti hyvä mies tulee, mutta jos ajatellaan sitä, että jalkapallon pitäisi kasvattaa niin kuin miestä, niin siinähän on monia asioita, jotka kasvattaa epäonnistumiseen, kasvattaa voittamiseen, kasvattaa joukkuehengessä pelaamiseen ja selviytymisen erilaisista asioista. Se on sellainen matka, jossa niin kuin tulee aina esteitä, joskus tulee loukkaantuminen, joskus tulee seurasta poislähtö, valmentajat vaihtuu. Varsinkin tämä tavallaan muuttaminen seurasta toiseen, johon melkein kaikki junioritkin joutuu menemään, niin on aika iso kysymys. Ja siinä niin kuin joutuu kasvamaan jollakin tavalla ihmisenä. Kasvaako jalkapalloilijasta macho pukukopissa? Mitä siellä pukukopissa tapahtuu? Mä luulen, että nykyään yhä vähemmän. Että matsoilu ei ole oikeastaan joukkuepelissä kauhean niin kuin järkevää. Et siinä pikemminkin niin kuin vaaditaan kommunikaatiotaitoa, toisen ihmisen lukemista, omienkin niin kuin tavoitteiden esiin tuomista. Et se on hyvin, hyvin avointa tässä suhteessa. Toki tietysti täytyy olla jollakin tavalla myöskin itsekäs siinä, että uskoo itseensä, että pystyn tekemään, pystyn menemään tuosta kaverista ohi ja niin edelleen. Mutta mä en pitäisi sitä niin kuin matsoiluna perinteisessä mielessä, vaan sellaisena terveenä itseluottamuksena, joka pitäisi kasvaa pelaajalle.